Mitä? No niin, tervetuloa tänne Lapuan kulttuurijaoston vuosikokoukseen. Meillä on tänään pitkä asialista, joten eiköhän aloiteta avaan kokoukseen. Ja esityslistalla Hirviniemen muiduttaminen. Kyllä. Asia on päätetty, muiluutetaan. Päätän kokouksen. Niin, vai oliko jollakin vielä muita asioita? Mun mielestä taide pitäisi kieltää lailla. Joo, kyllä. Kannatan. Mitenkä tuo liittyy yhtään mihinkään? Mitä? Puhuuks sä mulle? Siis joo. Eks sä ymmärrä tätä asiaa? Tämä sinun kommenttisi ei liity mitenkään tähän Katto meidän. Katso nyt tuota taulua. Katso tuota taulua. Mikä se on? Mitä se muka sun mielestä esittää? Kirahvia. Kuka sen sanoo? Ja mitä sinäkin sieltä perältä huutelet, saatana? No niin. Koittakaahan nyt rauhoittua. Kuunnelkaa meidän johtajaa. Niin ja yritetään olla keskeyttämättä toisten puheenvuoroja. Niin. Sori. Ja pysytään asiassa. On ehdotettu taiteen kieltämistä lailla. No mitä mieltä te muut ootta? Istu vaan. Ole hyvä. Tiedän, että Hirviniemen muilutukselle en mahda mitään, mutta tämä menee jo liian pitkälle. Taiteen avulla voidaan tuoda esiin yhteiskunnan epäkohtia, ja sillä voidaan peilata ympäröivää elämää. Taide auttaa ymmärtämään, ketä me olemme, ja haastamaan meidän käsityksemme todellisuudesta. Taidetta ei voi erottaa kulttuurista. Kulttuuri. Se on suoranainen mahdottomuus. Kattokaa, kun kulttuuri puhuu. Ja silkkaa hulluutta. Joo. Onko muita kommentteja? Kyllähän sen taiteen voisi silti kieltää. Kannatan. Taiteen kieltäminen on saanut muutamia kannatuspuheenvuoroja. No mikäs taiteenlaji nyt sitten kiellettäisiin? Kuvaamataide vaikka ihan ensimmäiseksi. Mahdotonta. Nykyään ei osata tehdä enää mitään. Ei ainakaan taide. Joo, niin, ei osata. Ei niin. Ei kuvaamataito osaa kieltää. Miksei? No kun kuvaamataidon pitäisi olla lähellä jokaisen ihmisen sydäntä. Kuinka lähellä? Onko kaula tarpeeksi lähellä? Se oli aito Johannes! Kyllä se on kuule entinen Johannes! Hei! Nämä asiat pitää laittaa kuntoon! Meidän puheenjohtaja ainoa mies, joka osaa laittaa ne kuntoon! Olen sen alavuoro! Auto!
Ei niin. No niin. Mutta tätä on tältä päivää. Se meni hyvin. Jatketaan huomenna taas. Joo, tuon vaan. Me tuumme teidän kautta. No niin, on täällä sun kate. Tämä on mun kate. Joo, Särkilän kate. Eikö sun Särkilän kate?